Tää vaan ehkä turvallisuuden... turvallisuutta on, että... Et tiiä. Pippula vaan. Santeri, minä en Santeri lopeta. Santeri. Mä sit ollu siihen. Santeri! Mulla on tämmöset running gloves sit, nää ihan kätevät. Juoksuhanskat. Niin voi juosta kovasti. Tää oli kuin hyvä logiikka. Sen takia ne jotkut ihmiset varmaan käyttää niitä pyöräilyhanskoja, kun minä ymmärrän, miksi ihmiset ostaa 100 eurolla itsellensä pyöräilyhanska. No toisaalta sen ymmärrän siinä mielessä, on parempi grippi ja sitten niinku, esimerkiksi jos pitkään pitää kiinni, niin ohjaa tatangosta, niin ei tunnu. Vasta niin väärät. Miekin voisin varmaan sitten ostaa ne hanskat. Ty pidät se pitkään, on paljon hanskat. Yksinäisen miehen hanskat. Vittu. Oh, pitäisikö minäkin ruveta laulamaan, kun siikin laulat? No mitä sä haluat laulaa? Joulupuu on rakennettu, joulu on jo ovella. Ois nyt edes parodiaversion laulanut pelkkä. Kulkuusia riipustettu on mun otsalla. Eikö te nyt ollu jotakin parodiaa vähän taas? Sitä. Miksi on? Kun se Santeri näki sen aivan jäätävän ison penaalin. Joka oli... Täynnä oli kuvia. Hienosta... Kirkkoveneistä. Niin, kirkkoveneistä. Hienossa, kauniissa biisissä on se taustalla. Ja siinä sanot sille, kirkkoveneistä, niin sille taustalla pikkasen jälleen sille, kirkkoveneistä. Minun ammattihan on siis taustalla oleja. Niin kun se oli se, että... No okei, okay, no mietit... No vittu. No okei, siinä kielä taustalla oleja. Minä olen tausta tanssia. Radiossa, siinä voit olla radiossa se tausta tanssia. Tule maista viini, pistä kone kiinni. Siihen se jäikin. se oli jo yrittämistä, oli ihan selvästi. Tää on kauhea yritys. Ei vaan tullu mitään. Ei vaan tullu mitään mieleen. Mitä se on niinku, mitä toi jatkus? Tule maista viini, pistä kone kiinni. Totta. Totta? No niin. Maanantai-iltana Santeri ja Anssi istuvat. Ne vaan istuvat. Minun huono tekemä laulet. Left. On the left. No. On the left. Vieto! Okay. Ihuone tekee! Yeah. What? Ihuone tekee vitun tyhjynä. Mitä helvettiä? Me se vaan hyppisi. Toi oli ehkä confusing kundi, jonka mä oon ikinä nähnyt. Joo, ei vielä globaalissa mitään vittua.